Hei patirallaa kaikki katselijat, minä olen Lauri ja oikein paljon tervetuloa seurailemaan kolmatta Rayman Legends läpivelujaksoa. Viime kerralla me päästiin täältä tää Creepy Castle lävitte, ja nyt lähdetään yhtään pidemmittä puhetta pelailemaan tätä Enchanted Forestia. Siis oikeasti nimi Enchanted Forest voi kyllä olla vaikea, koska siis englanninkielinen sana forest ja fortress muistuttaa tosi paljon toisiaan, ja meikäläinen aina niinku sekoittaa ne. Toki mä siis tiedän niinku, että forest meinaa mettä ja fortress meinaa linnaketta, mutta mulle menee ne niinku aina puhuessa tosi helposti sekaisin. Tulee joku söpökani, voi että vai onko tuo possu vai mikä ikinä onkaan, mä haluaisin auttaa tuota, mutta mä en nähtävästi pysty. Mutta joo, tosiaan jatketaan tällä kertaa taas tällä Raymanin parissa, katsotaan mihin tällä kertaa peli etenee. Mä oon tosiaan aika paljon kuullut siitä, että tää peli muuttuu haasteelliseksi, mikä mua jopa voi vähän pelottaa, koska kuten tiedätte, niin mä oon aika huono yleensäkin ollut peleissä, ja ootte saatte näitä läpipeluun aikana havaita, että multa ei ehkä aivan kaikki ole aina onnistunut miten pitää. Mutta no, ei kai se mitään, lähdetään innolla haasteita kohti niin sanotusti. Mä tosiaan tähtään siihen, että yritän kerätä kaiken mahdollisen, mitä tässä vaan pystyy keräämään, koska se on kiva, että saa pelistä nähtyä tavallaan kaiken, mitä on mahdollista kerätä. No niin, nyt pitää taas katsoa, että sininen, keltainen ja vihreä on se oikea reitti, johon mun pitää mennä. Yritetään tosiaan nuo kaikki Teen Seasit pelastaa. Mä taisin viime jaksossa sanoa, että mä en aio tuota pelata sitä ykköstasoa uudestaan, mutta mä itse asiassa jouduin pelaamaan se uudestaan, koska siis mun täytyy vaihtaa mun koneesta jälleen käyttöjärjestelmää, ja samalla mä siis niinku nollasin mun tietokoneen, niin mun Raymanin tallennus ei jostain syystä ollut säästynyt, mikä ei tässä välissä varmaan yllätä enää yhtään ketään. Niin tuota, koska se tallennus ei ollut säästynyt, niin mun piti pelata alusta tosiaan. Alusta tää koko peli, mutta nyt kun oltiin vaan 2 kenttää menty läpi, niin se ei sinänsä haittaa mitään. 2 kenttää oli sen verran lyhyt, että mulle kesti joku about 10 minuuttia, niin mä pääsin näin jo tuota samaan pisteeseen, jossa oltiin äsken. Eipä ehkä liiskannutakaan tuonne kallion väliin. Mutta joo, tosiaan tuota, hei, kommentteja oli taas vaihteeksi tullut aivan älyttömän mukavasti viime jaksoon. Otetaan tuo Loomis-häkki tuosta ja sitten ruvetaan vaikka lukemaan. Itse mennään hakemaan tuo kolikko kans tuolta. Tähän voi hetkeksi aikaa jäädä odottelemaan, sitten otetaan kommentit. Tänne oli tullut muun muassa Leivi Weltheimilta kommentti, että mahtavaa, että tämäkin jatkuu nyt. No se on hyvä. Tosiaan yritän saada taas Raymaniakin aktiivisemmin, kuten joka ikistä muutakin pelailua. Siili oli laittanut, että on vetänyt tämän pelin joskus kauan sitten lävitte ja on edelleen sitä mieltä, että tämä on paras 2D-tasohyppelypeli. No se on hyvä kuulla. Indiana Jones puolesta oli kommentoinut, että jos otat tommosen keltaisen Loomsin, niin saat siitä yhden Loomsin. Ja jos otat violetin Loomsin, niin se antaa sulle 2 niitä. Eli tuokin on ihan hyvä tietää. Kiitokset taas vinkkeistä. Synnix laittoi, että tää Rayman on kyllä mun lapsuuden legendaarinen peli, ja varsinkin toi Rayman Origins. Sitä Originsia mun pitäisi kyllä kans joskus pelailla. Sitten Eivilma laittoi, että tää on mun mielestä yksi parhaista 2D-tasohyppelypeleistä. Kenttäsuunnittelu on tosi hyvää ja kenttiä on kyllä runsaasti, joo se taidettiinkin todeta viime jaksossa. Ja sitten mä olin kanssa viime jaksossa puhunut tämän Rayman Legendsin alkuperästä, niin Korppi oli ekaksikin tarkentanut, että Wii Un floppaamisen takia tää Rayman portattiin kaikille alustoille, mikä on totta. Tää oli alun perin siis yksi oikeuspeli Wii Ulle. Ja sitten Korppi oli laittanut vielä, että itse on pelannut tätä vähän liikaa, koska ei ole enää paljon mitään haastetta pelaa pelkä 100-prosenttisesti, kun monta kertaa vuodessa vedän tän aina. Se on jo aika hyvin. Ja Mirre oli kans kertonut, että ne maalaukset, joista mä puhuin, niin on maailmoja. Ja sitten mä kysyin kans viimeksi, että tykkäättekö te enemmän leikatuista vai vähemmän leikatuista videoista, niin Tuukka oli laittanut, että tykkäisi tämmöisistä vähemmän leikatuista videoista enemmän. Ja sitten tuota Papyrus oli laittanut viimeisenä kommenttina, että mä en tajua, miten sulla on noin vähän tilaajia, vaikka oot siihen nähen, miten vähän sulla on tilaajia, niin todella hyvä tubettaja, vaikka en itse ookaan kauaa videoitasi katsellut. Toivon, että saat paljon tilaajia ja että kanavasi nousee paremmaksi. Kiitoksia jokaiselle kommentoijalle. Tuo oli kyllä siis tosi niinku kivasti sanottu, että tai se siis on aina kiva kuulla ekaksikin, että omat niinku videot miellyttää. Ja sitten tuota, se syy, miksi mulla ei oo niinku juurikaan tilaajia itellä, johtuu ihan siitä, miten mä pelaan mun kanavalla. Että siis nyt niinku lähtökohtaisestikin YouTubessa ei tommoset niinku pelivideot menesty juuri ollenkaan valitettavasti, mikä on sääli. Näitä olisihan se niinku ihan kiva, että näitä katsottaisiin vielä paljon enemmänkin, mutta toisaalta sillä ei mulle oo mitään väliä, koska mä en oo ikinä tehnyt mun videoita niinku sen takia, että nää sais mahdollisimman paljon näyttökertoja tai että mulla olisi mahdollisimman paljon tilaajia tai jotain vastaavaa, ei. Mä oon tehnyt mun videoita aina vaan sen takia, koska nää on edelleen niinku paras mahdollinen harrastus, jonka mä itselleni tiedän, ja pelivideon tekeminen on ihan pirun mukavaa. Ja se on kiva homma, että niitä katsotaan. Ja toki siis niinku, mulla on tällä hetkellä kanavalla se joku 330 tilaajaa, kohan mulla on, kun mä tätä videota nauhoitan, ei mitään aavistustakaan. Voin laittaa vaikka tuohon näytöllekin tässä näkymään. Niin siis mun mielestä se on ihan älyttömän hyvä
hyvä määrä tilaajia, että en mä nyt voi missään nimessä niinku sanoa, että mun kanavalla erityisen vähän tilaajia olisi. Toki niinku kyllähän nämä videot on laadullisesti ihan hyviä, että näitä viittii kyllä katsoa, että siinä mielessä ymmärrän, miten toi meinaa, tai mitä tulla meinataan, mutta mä oon niinku enemmän kuin tyytyväinen mun kanavan tämänhetkiseen videotilanteeseen. Saanko mä sen ihme keijun täältä jostain avuksi, joka oli siinä ykkösjaksossa? En saa, mutta en mä nähtävästi tarvitekaan sitä. Ei mennä vielä tuonne. Mennään sen sijaan tänne. Täällä näkyy olevan tuommoinen kolikko ja sitten täällä on vielä tuommoinen salapaikka. Otetaan toi kolikko tuosta ekana, mutta joo tosiaan siis oon tehnyt videoita aina vaan harrastusmielessä ja mä tuun aina myös tekemäänkin näitä vaan harrastusmielessä. Se on mun mielestä itselle ainoa ja oikea tapa tehdä näitä videoita, koska siis jos mä tekisin videoita niinku sillä asenteella, että mä haluan näistä paljon rahaa tai että mä haluan tulla Suomi-tumen kuuluisimmaksi kanavaksi, niin ei se niinku, näistä häviäisi se kaikki niinku, näistä häviäisi se fiilis, joka mulla on nyt kun mä teen videoita. Ja tää oli muuten tosi lyhyt taso, koska maali on jo täällä. Katsotaanpa, että saatiinko me tästä kaikki mahdolliset mitalit sun muut vastaavat. Nyt mennään kyllä myös toinen taso, koska tää oli niin hirveän lyhyt. Tää oli vain joku tyylin 6 minuuttia. Ja mä muuten nyt vaan, mä varmaan vaan speed uppaan tän nää lopputekstit, koska mua ei varsinaisesti kiinnosta katella niitä. Mutta joo, me saatiin tästäkin kanssa kaikki vastaava, oli oikein mukava taso. Mut se on ihan hyväkin, että tässä pelissä on muutama lyhyempikin taso. Katsotaanpa, minne tää sivuovi, tai ei sivuovi, vaan salaovi meidät oikein johtaa. Mennään katsomaan. Vai onko täällä päin sitten vielä lisää, tuolla on vielä lisää tasoja. Me saatiin unlockattua, herranjestas, mehän saatiin vaikka millä mitalla tasoja auki. You have unlocked World Fiesta de los Muertos. Chances await your help here. Ei mennä kyllä vielä katselemaan sitä. Ah, me saatiin myös joku achievementti, hienoa. Mutta niin siis, mikä tämä on? Rescue Barbara. Mulla siis ei oo edelleenkään mitään. Vai onko tääkin nyt joku. Tää on varmaan vielä sitä joku niinku erillinen maailma tai vastaava. Mä teen ehkä sillä tavalla, että mennään vaan tosi niinku lineaarisesti järjestyksessä tasot ekasta vikaan. Koska näitä tasoja on aika paljon ja mulla ei siis edelleenkään oikeastaan mitään aavistustakaan, että mitä mun pitäisi näissä tai missä järjestyksessä nää olis kaikkein fiksuinta mennä läpi, niin mä menen nyt nää siinä järjestyksessä, kun mulle itelle tuntuu fiksuimmalta. Ja tuonne jäi vielä yksi vastustaja. Epäjäännykkäs nähtävästi menehtyy siihen. Ja mikä tää oli? Rope's Course. Nyt päästään varmaankin hyppimään köysillä. Se ei sinänsä haittaa, koska tässä mulla onkin aika paljon opittavaa vielä. Toivottavasti me saadaan muuten tuossa tuo violetti lumsi. Kyllä me saatiin hyvä. Ja nyt no niin, täältä tulee nyt just tää keiju, joka oli ykköstasossa. Mä muistelinkin, että olisi vähän sääli, jos meidän pitäisi itse jos pitäisi itse saada tehtyä kaikki tuo. Mutta tää on sinänsä vaan ongelmallista, koska aina kun pitää käyttää niinku useampaa kuin yhtä nappia kerralla, niin siis mä oon ihan älyttömän huono kaikessa tämmöisessä. Mä en niinku yleensä. Mitä me tehtiin tuolle? Tuo vaan niinku nousi tuo ihme vuori tuosta. Tää voi olla aika riskialtis veto mennä. Joo, tää oli aika riskialtiskin veto mennä tänne. Ei olisi varmaan pitänyt mennä alas, no ei se mitään. Tää Reimanin rajaton elämäsysteemi on siis ihan älyttömän kiva. Mä tykkään hyvin paljon siitä. Koska jos tässä olisi just rajatut elämät, niin mua ärsyttäisi hyvin paljon. Tuolla kyllä ärsytti muutenkin, kun minä en osaa tätä, voi hyvänen aika. Mutta joo, saa tosiaan nähdä, että voitte veikkaa kommentteihin, että miten monta jaksoa menee siihen, että mulla tulee semmonen taso, jota mä en vaan simppelisti pääse läpi, vai tuleeko semmoista tasoa missään kohden. Onko mä niin taitava, että mä pääsen kaikki tasot aina ekalla yrityksellä lävitten. Okei, ekalla yrityksellä en varmasti pääse, jos meinattaisi sillä sitä, että mä pääsisin nää kuolematta läpi, niin ei tule tapahtumaan missään välissä. Tuossa on joku köysi. Se on ehkä mahdollisesti se köysi, kun mä katkaisin. Mä katsoin, että olisiko tuosta pääsi jonnekin salapaikkaan, mutta ei nähtävästi pääse. Olisiko tuolla alhaalla nyt jotain? Siellä on jumissa yksi tuommoinen kaveri. Siinä siis käydään ottamassa hänet pois sieltä näin ikään. Ja siis, mikä näiden vihollisten nimi on? Onko nämä vaan niinku Nightmaresia vai mitä nämä on? Mä katsoin sen alkukatsiin, niin tosiaan totta kai kun jouduin aloittamaan uuden tallennuksen, siinä puhuttiin Nightmareseista. Niin mä en ole varma, että onko tässä Nightmares sit niinku vihollisten joku yleisnimi vai vastaava. Kertokaa jälleen kommentteihin. Tiedät, että siellä on ihmisiä, jotka tietää tästä pelistä enemmän. Hyvänä aika kerran vuodessa menee pelin läpi. Se on kyllä aika hyvin. Itellä ei ole oikeastaan mitään semmoista peliä, jonka menisin aivan joka vuosi lävitte. Tuo Lego Indiana Jones 2 on ehkä lähimpänä semmoista, joka tulee useasti mentyä läpi, mutta ei sitäkään niinku ehkä itellä aivan joka vuosi tuu mentyä lävitte. Mä oon nyt hyvin varma, että tuolla vedessä olisi ollut jotain, mutta ei jäädä ottamaan sitä tuon näytti sen verran semmoiselta paikalta, jonne mä tulisin niinku aivan sata varmasti kuolemaan, niin ehkä vaan säästytään siltä.
Mut siis tää keijukaveri, joka meillä on, niin tuo on kyllä oikeasti mukava. Täytyis vaan vielä pikkusen hillitä sitä, että miten kovaa juoksee, niin ei automaattisesti hyppää joka ikiseen rotkoon, joka tässä tulee vastaan. Mut siitä saatiin jo kolmastiin siis. Mä oon tällä hetkellä tuota jokaisesta tasosta onnistunut unlockkaamaan kaiken kerättävän. Se kyllä tippui nyt sinne. Mä luulisin, että mun täytyy tehdä tuon pelastus niinku sillä tavalla. Tuon seuraavan kaverin pelastus siis. Että mä en ainakaan nyt aluksi kuole. No, apua. Mä lennän tuonne toiselle puolelle. Ja sitten tuota pelastan sen siitä, siltä puolelta tai sitä kautta. Nyt mulla on se ongelma tässä Raymanissa, että kun tää on niin hirveän nopeasti liikkuu tää peli, niin meikäläinen meinaa vaan rasta koko ajan eteenpäin ajattelematta sen enempää itse. Jos mä vaan teen niinku ehkä kuitenkin tällä tavalla. Miksi mä oon edes pudottanut tuota häkkiä? Ehkä tuli vaan niinku semmonen reaktio, että refleksinomaisesti hajutatko sen häkin niinku aina ennenkin, vaikka ei pitäisi. Mutta on kyllä niinku aika ikävä, että siis mun pitäisi olla pelastamassa noita, niin meikäläinen vaan pudottaa nuo johonkin rotkoon kuolemaan. Hyi, ei kivaa. Ei yhtään kivaa. Saisiko tuon ukkeli alas tuolta? Ei, tästä pitää tehdä tämmönen... Ai, siinä oli köysi, no niin. Ehkä tän nimi oli taas se Rope's Course. Voisi yrittää muistella, mitä tason nimi sanoo. Koska tässä on kanssa ollut tosi niinku kuvaavia tasojen nimiä. Yllätys, yllätys. Ja sinne tuo kasvi on nyt ikävä kyllä mennyt. Tai en tiedä, onko se ikävä kyllä, koska se oli paha kasvi, niin ei haittaa mitään. Nyt voi vaan kyllä olla, että mä blokkasin itseltäni pääsyn tuonne, ellei mä saa tehty jotain hienoa triplet-samppeja tästä. En saa. No, ei se haittaa, vaikkei joka kerta onnistuisi saamaankaan kaikkia kerättäviä asioita. Mä meinasin kyllä, että mä en ole näihin tasoihin enää myöhemmin tulossa, mutta toki jos on semmoinen tilanne, että tahon vielä pelata näitä, niin näihin kyllä voi toki tulla vielä uusiksikin. Voisi kokeilla semmoista vähän enemmän speedrun-tyyliä tässä. Katsotaan, kuinka pitkälle tää idea kestää. Siitä tuli taas yksi team siis unlockattua. Mä oon 2 tuommoista isompaa kait missannut, jos nuo menee järjestyksessä. Mä en oo itse yhtään varma. Meneekö nuo järjestyksessä nuo tuota chanssit, jotka tuossa on? Siitä tuhotaan tuommoinen iso möttiäinen. Oi hyvänen aika. Täällä on joku salapaikka. Jei, arvasin. Tää ei ollut salapaikka, mutta yksi tuommoinen pelastettava kaveri. Ja tää on itse asiassa... Täytyypä olla päästämättä noita vastustajia irti, koska jos ne on kaikki jumissa, niin se helpottaa meikäläistä ihan huomattavan paljon. Mutta on tosiaan semmonen muuten, jos ette seuraa mun kanavaa tarkemmin, niin tuli tässä tuota joku päivä sitten vedettyä 4,5 tunnin livestriimi itselle. Että mähän on aina tykännyt striimata paljon. Ja nyt tuli tuota vedettyä semmonen 4,5 tunnin striimi. Mä pelasin kavereiden kautta koko New Super Mario Bros. Wiin lävitte yhdeltä istumalta. Mä voin laittaa vaikka linkkinä sen tuota videotallenteen jonnekin, niin pääsette halutessanne katsomaan sen. Ei aivan saatu kaikkia näitä teensissä ja aukea. Tää taso meni nyt, teensissä ja... No ei saatu niitäkään kaikkia, mutta ei saatu niitä kaikkia lumsejakaan auki. No ei se mitään, tää taso meni kerättäviä asioiden kannalta ehkä pikkasen huonommin, mutta eipä tuo haittaa. Tulipahan pelattua kuitenkin. Mutta joo, ja eikä meillä muutenkaan jäänyt kuin 3 puuttumaan, niin se nyt on pikkuvikoja. Mutta joo, tosiaan tuota, me ollaan nyt päästy 2 tasoa tätä Rayman Legends läpipeluuta eteenpäin, niin voitais lopetella tää jakso tähän. Luulisin, että nyt on hyvä paikka sille. Kiitos kovasti kaikille, että kattelitte tän videon. Jos tykkäsitte, niin muistakaa jättää videolle tykkäys. Pistäkää kanava tilaukseen, jos muuten pidätte mun kanavan sisällöstä. Ja mitä näitä kaikkia muita nyt on, jakakaa kanava ja näin päin pois, kyllä te tiedätte. Mutta tässä välissä ei mulla enää muuta. Tulevaisuuden saakka, minä olin Lauri, me nähdään silloin. Ja sinne saakka se olisi mun puolesta vaan, että morjens!